Okei, eli nyt äsken just loppui matsi Honka OIK täällä hienolla Nurmella. Todella hyvä sää. Olosuhteet oli itse asiassa viimeisen päällä täystyvaali myös katsojen osalta. Voitettiin 3-1, niin kuin kotona pitäisikin voittaa. Joukko, joka on hyvin treenannut ja pelitapa on erittäin selvä. Boris Kokko teki nyt maalintekijän maalit. Oikea aika, oikea paikka, oikea reagointi oikeassa tilanteessa. Onnistui siinä hyvin. Joukkona meidän joukkojen puolelta olisi vähän kaipannut vielä vähän pidempiä hyökkäyksiä, mikä pitäisi olla niin kuin meidän vahvuus. Että välillä osuttiin, mutta sen sijaan niin kuin puolustuspäähän ja suunnanmuutos molempiin suuntiin, niin positiivisen kuin negatiivisen, olimme aika kypsä. Niitä on kyllä koko pre-season myös treenattu, että olisi vähän ihmeellistäkin, jos ne ei toimisi. HIK oli aika hyvä, pallohallinta oli pikkusen niillä, tai voi olla tulkinnan mukainen, että voi olla, että oli vähän jopa enemmän kuin pikkusen. Mutta tällä kertaa oli myös todella ne 3 pistettä todella tärkeitä, koska muuten ne olisivat karannut 6 pistettä päähän, nyt me olemme tasoissa. Eli kaiken kaikkiaan aika kypsä suoritus, maalivahti hyvä, puolustuslinja todella hyvä, varsinkin kun HIK alkoi toisella puoliskolla lyömään pitkä enemmän. Ja keskikentän liikekuva mallien ylläpito oli tosi vahva ja sitten niin kuin sai mainittu hyökkäjät tekivät paikoista maali. Tulee jännä tässä parin viikon sisällä, että itse asiassa jopa vähemmän kuin Suomen Cupissa kohta tätä puutesta HIK ja nyt niiden kotikentällä. Että katsotaan miten silloin menee. Mutta 3 pistettä ja ollaan käden tuntumassa. Kiitos. Maalivahtivalmentajana pystyy olla tosi tyytyväinen Peltosen esityksiin tänään. Oli monta hyvää juttua. Pelin avaaminen toimi. Oli monipuolinen syöttörytmi. Pystyttiin avata lyhyellä, pystyttiin avata hallitusti pidemmällä syötöllä sinne paikkoihin, mihin me halutaan se pallo. Me voitettiin niistä 2 itselle. Keskityspalloissa erittäin vakuuttavasti tuli esiin. Liimas, jos ei saanut pari kertaa liimattua, hyökkäsi sieltä palloon. Tuli suoraan, nyrkkeili pallon välimmille vesille. Ja koko ajan oli niin kuin uskottava esitys. Sitten loppujen lopuksi vielä haki muutaman erittäin tärkeän torjunnan. Esimerkiksi toisella puoliskolla lopulla haki oikealla yläkädellä haki ylänurkasta pallon. Ja nämä on ottelun käännekohtia. Torjut sen. Me ollaan pelissä vahvoilla. Jos se pääsee sisään, niin vastustaja pääsee pelin mukaan. Erittäin